minneköhän mä oon matkalla? Miten mä tänne joudun? Tää on etäisyysin paikka. Ollako jopa ihan märkä? Haisee märältä koiralta. Märkä koira, mitä vielä? Tarvitsen vaahtokylvyn. Milloinkohan mä saan vaahtokylvyn? Hei, kukas tuolla on alaisenikaan? Ehkä hän voisi osata auttaa minua. Hei, sinä siellä! Kirppukasa! Kirppukasa! Sinä, joka kaivat mutaa sieltä! Haloo! Uskollinen alamaiseni! Haloo! Niin. Kuunteletko sinä? Niin? Missä minä olen? Ai, terve! Joo, täällä koirien ohessa. Paikka. Ja moikka, mulla on kiire väliä.